sekin pitäisi olla mahdollista niinku sieltä just niinku niiden matriksi-efektien kautta, että jos noi laittaa niinku tyyliin, niinku, että ne ei oo samalla rivillä, niinku, mutta ne on silti sen saman niinku groupin sisällä, niin sulla on mahdollista tehdä semmosia niinku fade-efektejä, että ne niinku kiertää kaikista noista laitteista. Silleen, että kaikki laitteet ei välttämättä niinku tyyliin ole koko ajan niinku samaa